Kiertotalous tarjoaa liiketoiminnalle kestävän polun kohti resurssitehokkuutta ja ympäristövastuullisuutta. Keskittyessään minimoimaan jätettä ja hyödyntämään resursseja tehokkaasti, yritykset voivat luoda taloudellista arvoa samalla kun vähentävät ympäristövaikutuksiaan. Aiheesta meille tulee tänään kertomaan vastuullisen liiketoiminnan lehtori Anna Pajari ja liiketoiminnan lehtori Vesa Alatalo. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Voisitteko aluksi selittää, että mitä se kiertotalous oikein tarkoittaa ja miksi se on niin tärkeä nykypäivän liiketoiminnassa? No sen voisi kiteyttää ehkä sille, että pyritään pois siitä perinteisestä lineaarisesta mallista, missä tuotetaan tavaroita, kulutetaan niitä ja heitetään ne sitten pois. Koska silloinhan me hukataan tosi paljon niin kuin tärkeitä ja arvokkaitakin materiaaleja ja tuotteita sinällään ja osia, komponentteja, materiaaleja. Ja nyt kun pyritään ne pitämään se arvo siellä mahdollisimman pitkään, niin ei menetetä sitä hukattavaa arvoa. Ja tärkeää on tietysti muistaa se, että tämä kiertotalous ei ole mitään pelkästään niin kuin kierrätystä, vaan siihen liittyy myös esimerkiksi palveluiden lisääntyminen ja niiden niin kuin käyttöönotto. Miten sitten kiertotalous eroaa siitä perinteisestä lineaarisesta talousmallista ja mitä etuja se sitten tarjoaa yrityksille ja ehkä myös yhteiskunnalle? No se, kun pyritään pitämään ja säilyttämään se joko sen tuotteen tai materiaalin arvo mahdollisimman pitkään, niin siitähän hyötyy sekä se yritys että myöskin ympäristö, kun hävikkiä tulee vähemmän, jätettä tulee vähemmän eikä hukata sitä arvokasta materiaalia. Ja tähän vaikuttaa myös arvoketjuihin aika paljon, eli arvoketjut tulee muuttumaan ja sinne tulee uudenlaisia rooleja ja myös uudenlaisia ja uusia yrityksiä myös siihen, että se tavallaan muokkaa sitä toimintatapaa aika paljon myös yrityksen näkökulmasta. Kyllä, joo. Minkälaisia sitten on tärkeimmät periaatteet tai elementit, jotka muodostaa kiertotalouden liiketoimintamalli? Jos katsotaan vaikka niitä palveluiden kautta, niin siinähän tietysti tärkeää on, että sen tuotteen elinkaari niin kuin pitenee. Ja siihen tietysti pyritään semmoisella toimenpiteillä, että esimerkiksi suunnittelussa otetaan huomioon se, että niitä voidaan myös huoltaa. Et nykypäivänä aika monet koneet ja laitteet on semmoisia, että niitä on hyvin vaikea niin kuin huoltaa ainakaan kenenkään kolmannen osapuolen toimesta. Ja tämähän on myös niin kuin lainsäädännöllisesti otetaan nyt enemmän huomioon. Ja erilaiset varaosien saatavuudet ja myös sit päivitysmahdollisuudet. Tietysti kun teknologia kehittyy, niin on tärkeää, että tuotteet pysyy sitten tämän teknologiakehityksen mukana niin, että voidaan hyödyntää sitä jo olemassa olevaa tuotetta. Ja tämähän tietysti sen arvoketjun näkövinkkelistä niin tuo sitten mahdollisuuksia just näille kolmannen osapuolen niin kuin toimijoille ja sitten kun muuttuu tavallaan se omistajuus myös, ettei välttämättä omista sitä tuotetta, vaan se vuokrataan tai liisataan tai on tämmöinen yhteiskäyttömahdollisuus. No mitkä on sitten kiertotalouden keskeiset hyödyt sille yritykselle? No selkein hyöty on varmasti se kustannussäästöt, että jos materiaali pysyy käytössä mahdollisimman pitkään ja minimoidaan sitä hukkaa ja hävikkiä, niin kyllähän siinä tulee myöskin kustannussäästöjä. Ja sitten toinen, mikä on niin kuin aika mielenkiintoinen, kun sä puhuit tuossa äsken siitä, että tulee niitä muutoksia siihen arvoketjuun, niin sinähän tulee sitten myöskin niin kuin uusillekin toimijoille sitten ehkä tilaa ja mahdollisuuksia niin kuin, toimia siinä uudessa arvoketjussa ehkä jossain roolissa, missä milloinkin tarvitaan. No mitäs sitten brändin tai niin kuin erottumisen näkökulmasta? Niin? Se on päivä päivältä ehkä vielä isompi asia vielä että niin kuin tukee myöskin sitä niin kuin, vastuullisen liiketoiminnan ehkä myöskin niin kuin, imagoa ja voidaan käyttää myöskin niin kuin sitten brändäämisessä ja erottautumisessa niin kuin brändin muissa. Arvo. Ja brändin arvo. Niin, että kyllähän tänä päivänä kuluttajat on ja asiakkaat yleensä myös niin kuin teollisuuspuolella niin on yhä tietoisempia niin kuin tämän asian niin kuin tärkeydestä ja kyllä sellaiset yritykset, jotka sitä ei ota huomioon, niin kyllä ne rupeaa niin kuin näkemään sen sit oman brändiarvon vähenemisenä. Ja myös niin kuin rahoittajat ottaa sen erittäin niin kuin tärkeänä elementtinä, että monet rahoituslaitokset niin ei enää myönnä esimerkiksi lainoja tai erilaiset tukimuodot, niin kyllähän niillä haetaan nimenomaan tämmöisiä yrityksiä, jotka sitten tätä liiketoimintaa niin kuin kehittää sitten kestävämpään suuntaan. Minkälaisia on sitten erilaiset kiertotalouden mallit, kuten tuotteiden elinkaaren pidentäminen tai uudelleenkäyttö tai kierrätys- ja palvelupohjaiset mallit?
No kaikkihan lähtee, eikö niin, siitä suunnittelusta, niin kuin tuossa jo mainitsit, eli miten suunnittelussa otetaan huomioon myöskin se, niin kuin se elinkaaren loppupuoli ja tehdäänkö siitä niin kuin, tuotteesta korjattava, huolettava, tämmöinen päivitettävä ja mitä tapahtuu sitten, kun sitä tuotetta ei enää käytetä siinä alkuperäisessä merkityksessä, vaan se voidaan käyttää ehkä jossain muussa merkityksessä tai ottaa sieltä sitten niitä varaosia tai materiaaleja talteen. Niin ja materiaalien valinta. Aivan. Tietyt materiaalit on hankalammin kierrätettävissä kuin toiset. Et sekin on niin kuin hyvä. Ja toisaalta myös jo suunnitteluvaiheessa voi olla hyvä ottaa huomioon tai tavallaan niin kuin mukaan siihen suunnitteluun tämmöisiä mahdollisia tulevia tavallaan sivuvirtojen käyttäjiä ja mahdollisia tulevia asiakkaita. Että voidaan heidän kanssa yhdessä katsoa, että okei, tämmöinen materiaali esimerkiksi helpottaa heidän toimintaansa sitten siellä arvoketjun sitten myöhemmässä vaiheessa. Aivan. Ja sitten tietysti niin kun, tämmöiset kaikki korjaus- ja huoltopalvelut, niin nehän on vanhoja keksintöjä. Eihän ne nyt mitään uusia ole. Niitähän on ollut vuosikymmeniä. Eli otetaan vaan niin kuin uudestaan käyttöön tämmöisiä ehkä jo unohdettuja tai vähemmän käytettyjä. Suutari ja räätäli. Niin, aivan. Juuri näin. Tämmöinen niin kuin pikamuoti tai joku muu vastaava, niin sehän vähän sotii tätä logiikkaa vastaan. Että kyllähän tämä nykymaailman niin kuin kulutustottumukset on mennyt niin kuin siihen suuntaan, että niin kuin sanoit, niin sehän on, otetaan vähän niin kuin pussillinen vanhoja keinoja käyttöön uudella tavalla, niin siitähän tässä on hyvin pitkälle myös kysymys. Mutta toki tietysti pitää muistaa, että tämä on niin kuin liiketoimintaa, että sitä kautta täytyy myös niin kuin olla ne tavallaan niin kuin tämmöiset insentiivit sitten yrityksille lähteä tähän suuntaan, että ei pelkästään sen regulaation kautta, vaan myös se, että tuodaan niitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Kyllä, ja ansaintamahdollisuuksia ja ansaintalogiikoita. Olisiko teillä jotain käytännön esimerkkejä yrityksistä, jotka on onnistunut sitten hyödyntää kiertotalouden periaatteita tai liiketoimintamalleja? No nyt tulee ensimmäisenä tietenkin mieleen nyt ne räätälit ja suutarit, joita alkaa tulla taas takaisin ja korjaamoita ja huoltamoita. Nythän niitä niin kuin alkaa tulla taas takaisin, kun on mitä korjata ja huoltaa ja tuotteet on semmoisia, että näin voidaan tehdä. Ja ehkä esimerkkinä ihan omasta elämästäni, niin eilen itse asiassa niin ensimmäisen kerran niin tilasin tämmöisen korjatun kännykän, eli Swappia, tämmöinen suomalainen yritys, en lähtenyt ostamaan uutta iPhonea, vaan tilasin heiltä sitten tämmöisen kunnostetun ja testatun laitteen. Eikä hän anna sitten jonkunnäköisen takuunkin sitten niille? Vuoden takuu on ja sitten sieltä pystyy myös ostamaan muitakin lisäpalveluita, että sitä kautta niin uskon, että ja nämä on testattuja laitteita ja akut vaihdettu uuteen ja sitä kautta pyritty tuomaan se tavallaan käytettävyys ja luotettavuus sille tasolle, mikä se on myös uutena. Ja tuohon vielä yksi pieni lisäys, että kun tulee näitä korjaus- ja huoltopalveluita, niin sehän on myöskin niin kuin keino sitouttaa se asiakas. Kyllä, juuri näin. Eli tässähän sitten siinä vaiheessa, kun taas aika jättää tästä kyseisestä puhelimesta, niin sitten voi taas laittaa sen kierrätykseen ja ottaa taas seuraava malli ja niin edespäin. Että pienillä teolla jokainen voi lähteä tavallaan sitä kiertotaloutta niin kuin harrastamaan ja meistä kaikista kuluttajistaan se loppukädessä lähtee. Kyllä. Ja nykyisinhän voi esimerkiksi vaikka vuokrata jo melkein mitä vaan. Urheiluvälineitä, jopa huonekaluja, taidetta, astioita. Ihan lähestulkoon mitä vaan. Ja yhteiskäyttö. Joo. Tarviiko niin kuin itse omistaa joka ikisen porakoneen tai ruohonleikkurin? Vai voisiko niitä esimerkiksi ostaa taloyhtiön takanaapurin kanssa? Kyllä. Veneet, autot. Siellä on hyviä esimerkkejä firmoista, jotka tuo tämmöisiä palveluita niin kaikkien käytettäväksi. Ja ainahan ei tarvitse edes itse omistaa sitä, mitä vuokraa, vaan voi tarjota sen, kun sä puhuit niistä palveluista, niin voi niin kuin tarjota ehkä sen alustan, jolla sitten niin kuin vuokraa jonkun toisen omistamia tarvikkeita. Ja ottaa sieltä sitten pienen sivuyrityksen. Ja ottaa sivun joka kerta, kun transaktio tulee. No miten sitten, jos on tämmöinen perinteinen vaikka konepaja, niin miten sä pystyt sitten tunnistamaan ja arvioida niitä mahdollisuuksia tai sitten soveltaa kiertotalouden liiketoimintaperiaatteita siellä omassa liiketoimintassa? No kaikkihan lähtee tietysti siitä, että sun pitää ensin tietysti ymmärtää ja analysoida se oma toiminta. Mitä se tällä hetkellä on. Nimenomaan, että sekin kuuluu aika kliseiseltä, että enkö minä tiedä mitä teen, mutta aika monella yrityksillä niin ei välttämättä ole ihan käsitystä siitä, mikä vuosien saatossa on kehittynyt oma niin kuin liiketoimintamalli. Eli pitää ymmärtää tosi tarkoin, mitkä on nämä tavaravirrat, materiaalivirrat,
mitkä on sitten mahdolliset tämmöiset hukkavirrat sitten siinä vaiheessa, kun oma tuote on niin kuin valmistunut ja sen analyysin pohjalta lähtee sitten miettimään, että mikä on semmoinen liiketoimintastrategia, joka tietysti sopii minun nykyiseen strategiaan tai tuo siihen jotain uusia elementtejä kiertotalouden näkövinkkelistä ja lähtee sitä kehittämään. Ja mikä kasvattaa sitä tavallaan arvoa sille asiakkaalle päin. Nimenomaan. Ja vastaa siihen sen asiakkaan tarpeeseen. Kyllä. Ja vähän niin kuin ajattelee sen taas niin kuin laatikon ulkopuolelta, että miten voisin tehdä sen asian ehkä eri tavalla kuin ennen. Voinko esimerkiksi korvata sen tuotteen jopa kokonaan palvelulla? Ja tämähän niin kuin, sanotaan niin kuin jopa vaatii yhteistyötä muiden kanssa, että harva yritys pystyy niin kuin sitä kiertotaloutta niin kuin puhtaimmillaan tai parhaimmillaan niin kuin toteuttamaan yksin. Että kyllähän se nimenomaan sitten vaatii sen koko arvoketjun yritysten tai arvoketjussa olevien yritysten niin kuin yhteistyötä. Ja sitä kautta saadaan parhaat tulokset kyllä aikaiseksi. Kyllä, ja siinä on sitten yksi suunnittelun paikka, että mitä tehdään itse ja mitä nimenomaan just jonkun kumppanin avulla. Ja siinähän on sitten niin kuin myöskin se tilaisuus myöskin sitten esimerkiksi PK-yrityksille niin päästä uusiin arvoketjuihin mukaan, kun on juuri se puuttuva palanen, mikä siinä palapelistä niin kuin vielä puuttuu. Tai luoda ihan uusia yrityksiä. No, mitkä on nyt sitten suurimmat haasteet, että minkä takia kaikki yritykset ei toimi kiertotalouden liiketoimintamallien mukaisesti, että mitä yritykset kohtaa sitten sinne kiertotalouden liiketoimintamalleihin siirtymisen ja miten niitä haasteita voitaisiin sitten ratkaista yhdessä? Nyt mulla tulee ensimmäisenä mieleen tietysti se kumppanien löytäminen, kun puhuttiin siitä arvoketjusta tuossa just edellä, niin varmasti se oikeiden ja sopivien kumppaneiden löytäminen. Ja just, että se kootaan se palapeli tavallaan niin kuin mahdollisimman toimivaksi, että siellä ei tule sitten tyhjäkäyntiä eikä aukkokohtia ja että se saadaan myöskin totta kai kustannuksiltaan myöskin niin, että siitä jää riittävästi sitten myöskin käteen yrittäjälle. Ja sitten mikä meillä on tietysti sitten on se Suomessa, kun meitä on vielä vähän, meitä on se 5,5 miljoonaa, niin meidän markkinahan on aika pieni. Ja meillä varsinkin PK-yrittäjille niin saattaa olla se infra vähän puutteellinen toistaiseksi vielä. Että esimerkiksi jos haluat käyttää kierrätysmateriaalia omassa tuotannossa, niin mistä sä sitä löydät? Ja miten sä löydät sen niin kuin just silloin, kun tarvitset ja just sitä, mitä tarvitset ja juuri niin paljon kuin tarvitset. Että siellä on paljon tämmöisiä niin kuin ihan käytännön haasteita, koska meillä kuitenkin tämä vielä toistaiseksi on tämä meidän markkina vielä vähän pieni. Kyllä. Ja toi, mikä mainitsit siitä jo tuossa aikaisemmin, niin tämä arvo asiakkaalle. Että oikeasti ymmärretään, että mikä luo sitä arvoa asiakkaalle. Ja sitä kautta lähtee miettimään, että no miten mä voin tähän sitten tarpeeseen tai arvonluontia sitten tehdä omassa toiminnassani. Ja kyllähän se niin kuin, sanotaan keinot sitten loppukädessä löytyy, kun löytyy tavallaan se niin kuin pystyy kiteyttämään sen liiketoiminta-ajatuksen, että hei, mitä tämä tarkoittaa minulle, mitä asioita tämä minulle mahdollistaa. Et toki tietysti tuossa ollaan ehkä vähän nyt korostettu nyt uusia liiketoimintamahdollisuuksia, mutta toki tietysti kiertotalouteen kuuluu ja on tärkeää myös oman toiminnan kehittäminen, eli energiatehokkuuden lisääminen, jätteiden vähentäminen ja muut, jotka tietysti vähentää toiminnan kuluja ja tehostaa sitä, että nämähän on semmoisia pieniä askeleita ja helpompia askeleita ennen kuin lähtee miettimään sitä uutta liiketoimintaa. Miten sitten kiertotalous liittyy taas sitten näihin kestävän kehityksen ja YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin, erityisesti sieltä taloudellisen ja ympäristöllisen kestävyyden näkökulmasta? No sehän liittyy sinne hyvinkin olennaisesti, eli mitä vähemmän me niin kuin jätettä tuotetaan ja mitä tarkemmin me kaikki resurssit saadaan talteen ja mitä kauemmin meillä niin kuin materiaalia pystytään kiertämään ja mitä vähemmän meidän tarvitsee niin kuin tuottaa niitä tuotteita, että jos niin kuin asiakas voisikin sen niin kuin palvelun avulla saada sen tarpeensa tyydytettyä, niin ympäristö kiittää ihan joka kerta. Eli se on aika niin kuin selkeä. Ja kiertotaloushan pyrkii olemaan niin kuin parhaimmillaan niin kuin myöskin niin kuin keino nimenomaan saavuttaa niitä YK:n kestävän kehityksen tavoitteita. Eli sehän on siellä niin kuin pohja-ajatuksena. Et kun sitä fiksusti ja viisaasti tehdään, niin kyllä ympäristö kiittää. Ja kun tehdään fiksusti ja viisaasti, niin myöskin kukkaro kiittää ja saadaan se niin kuin toimimaan niin kuin myöskin kustannustehokkaasti. Joo, kyllä. No minkälaisia tulevaisuuden näkemiä tai trendejä kiertotalouden alalla
on niin kuin tunnistettu tai tunnistetaan tällä hetkellä ja miten yritykset sitten vois valmistautua tämmöisiin muutoksiin? No muutoksista mulle tulee nyt ensimmäisenä ehkä mieleen nämä uudet direktiivit, joita on tulossa. Eli sieltähän on tulossa nyt esimerkiksi just nimenomaan siihen suunnitteluun, mistä me ollaan tässä paljon puhuttu, niin se ekodesignin direktiivi ja digitaalinen tuotepassi esimerkiksi, jotka hyvinkin niin kuin todennäköisesti tätä vahvistaa tätä kiertotalouteen siirtymistä. Ja Regulaatio lisääntyy. Että sehän on Niin. tietysti yksi sellainen tärkeä asia kyllä muistaa, että haluaa yritykset tai ei, niin tietyt asiathan tulee vähän niin kuin pakon kautta. Mutta ehkä meilläkin se viesti on siinä, että ei pitäisi niin kuin katsoa sen positiivisuudenkin kautta, että mitä tämä mahdollistaa. nimenomaan. Mutta sanotaan näin, että rima nousee korkeammalle koko ajan, että kyllä yritykset joutuu joka tapauksessa ottamaan nämä asiat huomioon. Ja sanotaan, että voittajayritykset niin kääntää ne niin kuin positiiviseksi asiaksi ja uusiksi mahdollisuuksiksi, eikä pelkästään, että minimissään täyttää ne vaatimukset, mitä lainsäädäntö sitten tuo tullessaan. Ja selkeästi huomaa, että niin kuin, nuoremmilla kuluttajilla on jo ihan erilainen ajatus siitä, että mihin he haluavat sen rahansa käyttää. Ja tarviiko tosiaan kaiken esimerkiksi vaikkapa omistaa ja mitä mä sillä sitten teen, kun mä en sitä enää tarvitse. Ja koska se omistaminenhan tuo myöskin niin kuin velvollisuutta ja ynnä muuta, että onko sitten kuitenkin helpompi ottaa se vuokralle tai liisata se hetkeksi ja niin poispäin. Eli kyllähän nämä niin kuin tämmöiset niin kuin ajattelun tavan muutokset on selkeästi jo niin kuin näkyvissä. PK-yrityksissä nähdään ihan valtava potentiaali tällä hetkellä ja ne pelastaa Suomen tältä talouslaantumalta, mutta miten sitten pienet ja keskisuuret yritykset vois hyötyä enemmän vielä tästä kiertotalouden periaatteesta ja liiketoimintamalleista? Kyllä se varmaan on se rohkeus, että lähtee oikeasti niin kuin vaan tekemään asioita ja miettimään. Ja useinhan PK-yritykset niin kuin myös palvelee jotain niin kuin OEM-valmistajaa, laitevalmistajaa, niin lähtee heidän kanssa keskustelemaan, että mitkä on ne mahdollisuudet, missä me voidaan tehdä asioita niin kuin tehokkaammin ja paremmin ja ympäristöystävällisemmin. Ja kyllähän tämmöiset niin kuin isot pörssiyritykset, niin heillähän se asia on jo pidemmällä, että he varmasti myös omaa alihankintaverkostoaan ja toimittajaverkostoaan niin mielellään kouluttaa ja on siellä niin kuin sparraamassa. Mutta kyllä mä peräänkuuluttaisin semmoista niin kuin rohkeutta siellä yrittäjillä lähteä niin kuin miettimään, koska tämä on todellakin iso mahdollisuus. Ja se voi avata todellakin uusia asiakkuuksia. Ja Suomella on myös hyvä maine, niin kuin toi tuossa esille, että Suomi markkinana niin on kuitenkin niin kuin rajoitettu. Että se voi avata niin kuin PK-yrityksillekin ihan uusia mahdollisuuksia kasvaa sitten ja lähteä sitten vientiin ja kansainvälisille markkinoille. Eli rohkeutta. Rohkeutta. Ja ehkä sitä niin kuin rohkeutta myöskin niin kuin kyseenalaistaa niitä niin kuin tämänhetkisiä niin kuin toimintatapoja, miten tällä hetkellä toimii joko itse siellä omassa yrityksessään tai koko yhteiskunta, miksi ei. Et miten voitaisiin tehdä asioita ehkä järkevämmin. Kyllä. Ja tietysti kouluttaminen on yksi iso asia, koska siis se, että kyllä niin kuin, mitä mekin ollaan omassa toiminnassa huomattu ja niin kuin tavallaan yritysten kanssa kun keskustelee, niin kyllä tietotaito on vielä aika vähäistä tästä asiasta. Joo, kyllä. Kyllä semmoinen, että pyrkii ymmärtämään, että mitä tämä asia on ja minkälaisia niin kuin vaatimuksia sieltä tulee, mutta erityisesti minkälaisia mahdollisuuksia tämä luo. Että on niin kuin semmoinen niin kuin utelias tämän asian suhteen, että kerää tietoa, keskustelee toisten yritysten kanssa, keskustelee oman arvoketjunsa, omien lähimpien yrityksien kanssa ja erilaisten verkostojen kanssa ja tietysti ammattikorkeakoulut, yliopistot ynnä muuta, niin sieltä löytyy paljon rautaista tietoa tämän asian niin kuin, auttaa heitä niin kuin tämän asian eteenpäin viemisessä ja tietysti erilaiset yrityspalvelukeskukset ja ynnä muuta. Että hakee tietoa, miettii mitä se voi mahdollisesti tuoda hänelle ja lähtee sitä rohkeasti yrittämään. Mitkä olisi ensimmäisiä steppejä, joita yrityksen tulisi ottaa sitten aloittaessaan kohti matkansa sinne kiertotalouden integroimista sinne omaan liiketoimintaansa?
Olisiko se taas se, niin kuin se tämänhetkisen tilanne, Nykytila-analyysi, niin, että mitä nyt nykytila-analyysi, tapahtuu ja miksi nyt tapahtuu näin kyllä. ja miksi me teemme asioita näin. Kouluttaminen toinen, henkilöstö, se ei riitä, että pelkkä yrittäjä itse. Monessa yrityksessä niin koko henkilökunnan on hyvä niin kuin ymmärtää ja kouluttaa ja keskustella, koska sieltä ne voi ne ajatukset tulla. Että hei, mullahan tulee tämmöistä hukkamateriaalia täältä, kelle tämä voisi olla niin kuin, taas sitten niin kuin raaka-aineena toimia ja niin edes. Sitä kautta lähtee ja sitten se suunnittelu. Ja se suunnittelu, joo. Olisiko ne ensimmäiset askeleet? Ja sitten tosiaan, niin kuin puhuttiin tuossa myös sen oman toiminnan tavallaan niin kuin tehokkuuden ja ympäristöystävällisyyden kasvattaminen, eli just jätteiden kierrätys, energiatehokkuus, materiaalien ja nimenomaan, eli uusien liiketoimintamallien eli palveluiden niin kuin kehittäminen, niin se on, kyllä siinä työtä on. Toisaalta se varmasti on hyvin mielenkiintoista ja luo todellakin mahdollisuuksia. Minkälainen rooli on esimerkiksi vaikka arvolupauksella sitten tähän ensimmäisiin steppeihin? Eikö se sen arvolupaus on se ydin? Niin. Sehän on se syy, miksi asioita tehdään, eikö vaan? Ja siinä mielessähän se niin kuin, siinä yrityksessä kannattaisikin varmaan niin kuin miettiä aina, että miksi me tätä teemme. Ja kenelle? Ja kenelle me sitä teemme, aivan. Ja sitten tietysti se arvolupaushan, just niin kuin sanoit, sehän kertoo sen, että minkä takia yritys on täällä ja mitä se tekee. Ja toisaalta ehkä vähän niin kuin edelliseenkin keskusteluun liittyen, niin myös sit se, että jotkut yrittäjäthän pelkää myös sitä investointeja, että mitä tämä niin kuin mulle maksaa. Mutta että siinäkin on kyllä hyvä muistaa, että on myös aika paljon erinäköisiä tukimuotoja olemassa. Että kyllähän niin kuin yrityksiä kannustetaan myös rahallisesti tekemään näitä muutoksia siellä. Kyllä.